Hei, hyvää huomenta sinne linjoille. Kello on nyt 9 ja ruvetaan aloittelemaan webinaarin aihetta. Toivottavasti kuuluu hyvin sinne. Laittakaa chattiin viestiä, jos ei jostain syystä kuulu tai kuva näy, niin kokeillaan korjata. Mutta tosi paljon tervetuloa mun puolesta Valkoisen Joonas Timmalta. Ja tänään meillä on täällä kaksi ihastuttavaa leidiä meille puhumassa, kuinka elättää 5 yrittäjän yleisintä haastaa niimiltä. He saa kohta kertoa itsestään pikkasen enemmän ja millä asialla ollaan, mutta tosiaan chatti on tuossa oikealla puolella, sinne saa laittaa kysymyksiä koko webinaarin ajan, pyritään poimimaan niitä tuosta vähän niin kuin matkan varrelta, tai sitten ihan lopuksi sitten vastaillaan, ja laitetaan myös muutamia polleja, eli kyselyitä tulee tuossa kesken webinaarin, niin vastatkaa niihin, niin saadaan kiinnostavaa tietoa sitten myös teistä. Mutta tässä välin kiitokset meikäläisen puolesta, niin mä hyppään tuohon moderaattorin hommiin, niin mä jätän Stagen meidän ammattipuhujille tähän aamuun. Kiitoksia ja tervetuloa. Kiitos Joonas ja tervetuloa myös meidän puolelta. Me ollaan tosiaan Minna ja Hansu ja kerrotaan itsestämme kohta vähän lisää, että miksi me ollaan täällä puhumassa näistä aiheista, mutta ei ihan ensiksi kans hyvää huomenta. Hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa. Pidetään tällainen yhteinen yrittäjien aamu täällä ja toivottavasti siellä on ehkä kupissa kahvia ja hyvät asennot, niin päästään sitten syventymään tuohon meidän tämän päivän teemaan. Eli aiheena on, että kuinka selättää yrittäjän 5 yleisintä haastetta ja me ollaan tehty aika paljon töitä yrittäjien kanssa. Me ollaan itse oltu yrittäjiä pidemmän aikaa. Mä oon ollut varmaan melkein 10 vuotta yrittäjänä ja Hansu vähän vähemmän aikaa vielä toistaiseksi, mutta 3 vuoden aikana me ollaan tehty tosi tiiviisti yksinyrittäjien kanssa yhdessä töitä, valmennettu heitä ja saatu olla niin kuin upeissa yrittäjämatkoissa mukana. Ja sen tähden meillä on sieltä kerääntynyt vähän kokemusta, että minkälaisia haasteita niin kuin yrittäjillä voi olla ja ihan kuule omakohtaisestakin kokemuksesta näitä on syntynyt. Ja me oletetaan, että kaikki tänään mukana olevat tai tallenteen tilaajat ovat tämmöisiä kasvuhakuisia yrittäjiä, koska silloinhan me halutaan taklata niitä esteitä. Silloin kun me halutaan kasvaa, me halutaan kehittyä yrittäjänä, me halutaan parantaa meidän liikevaihtoa, niin silloin meidän pitää ensin vähän tunnistaa sieltä, että mikä on meitä vaikka estänyt tähän mennessä saavuttamasta niitä, että onneksi olkoon kaikki mukana olijat, olette tärkeän asian äärellä ja valmiina kasvamaan yrittäjinä. Ja mun nimi on tosiaan, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoinkin, niin Minna Olkinuora ja mulla on vahva tausta markkinoinnista tuolta 20 vuotta taitaa olla jo takana ja on toki siinä yrittäjänäkin ollut markkinoinnin parissa, mutta tehnyt myös isoille firmoille ja muuhun saa linkkautua tuolla LinkedInissä, jos ootte, niin sieltä pääsee katsomaan pidemmin tätä historiaa, mutta siellä myös toimin sertifioituna business coachina ja sitten mun vahvuutta on ehkä tällaiset innovatiiviset ideat ja bisneksen kehittäminen ja ehkä semmoisen kokonaiskuvan hahmottaminen ja luominen, mutta myös paljon näiden esteiden kanssa on tullut tehtyä töitä. Ja mä oon Hanne-Mari Laiholuoto, eli Hansu, ja mä oon muutosvalmentaja, life coach ja itse asiassa estenomitaustainen, eli kosmetiikan markkinoinnista on tuo mun viimeisin tausta ja intohimona tosiaan niin auttaa yrittäjiä valjastamaan sieltä niitä omia vahvuuksia ja näkemään mahdollisuuksia ja sitten sitä loputonta potentiaalia, mikä meissä yrittäjissä on, niin siinä kovasti työtä tehden, että saadaan yrityksistä kannattavia ja kestäviä. Ja sitten niin, koska markkinointi on siellä se oma tausta, niin sitten kuinka sitä valjastetaan sitten muun muassa sinne maailmaan, eli someen ja muihin markkinointikanaviin. Mutta tosiaan niin valmennettu ollaan yrittäjiä paljon, meillä on todistettua myynnin kasvua, kovasti saatu yrittäjille tuloksia ja satoja uusia ideoita. Tässä on tämä innovaattori varsinkin tässä vieressä.
Sitten meillä on reippaasti yli 500 tuntia valmennustunteja takana ja miljoonia uusia silmäpareja ollaan saatu muun muassa sinne someen ja sitten satoja uusia yhteyksiä yrittäjien välille. Eli tällaiset naiset on täällä puikoissa teidän kanssa tänään aamulla. Mutta lähdetään virittäytymään vähän tämän päivän tuohon agendaan. Eli tosiaan niin näiden tervetulofanfaarien jälkeen niin lähdetään syventymään sitten näihin 5 yleiseen yrittäjän esteeseen, jota mekin ollaan paljon tässä tutkittu, kun ollaan yrittäjäkentässä oltu. Lähdetään yhdessä sitten tunnistelemaan niitä esteitä ja sitten niitä ihan ensityökaluja. Niin kuin Minna tuossa sanoi, niin kaikkeahan ei välttämättä tänään ratkaista, muutos vaatii aikaa, mutta mitä on ne sellaiset ensimmäiset asiat, mitä me pystytään sen tunnistamisen jälkeen tekemään näiden esteiden taklaamiseksi. Sitten niin kuin Joonas tuossa mainitsi, niin tuossa lopussa on meillä kysymyksiä ja vastausosiota, niin pyritään vastailemaan siellä kysymyksiin, mutta kysymyksiä saa tosiaan laittaa koko tämän webinaariajan, niin voi olla, että nostetaan tässä ihan matkan varrellakin sitten kysymyksiä tähän, ja koska tässä yrittäjän kasvun tukena ollaan, niin meillä on Yhdessä kohti kasvua -ohjelma, joka on nimenomaan tehty yrittäjän kasvun tueksi, niin me tarjotaan teille maksuton hyöty, josta me halutaan kertoa sitten tuossa lopussa, niin pysyhän kuuloilla sinne loppuun asti. Ja tästä kuvasta, mikä tässä on, niin on pakko mainita, että koska me tosiaan rakennetaan kestävää yrittäjyyttä Suomeen, ja se on ihan tuolla meidän missiossa ja ideologiassa, niin meillä on myös podcasti The New Era, ja tässä on kuva muun muassa nauhoituksista. Meillä on inspiroivia yrittäjävieraita ja ajatusjohtajia siellä, niin tässäkin on Mimmit ottaa perustaja Pia-Maria Nikström meidän kanssa, niin sieltä pääsee The New Era-podia kanssa kuuntelemaan Spotifysta. Joo, ja ottakaa ihmeessä myös Neem Society Timman kanssa tietenkin seurantaan, niin sieltä voi tulla hyviä vinkkejä ja muistutuksia sitten näistä teemoista jatkossakin. Ihan niin kuin Hansu sanoi, niin näin välttämättä kaikki tänään ratkee. Ja sitten nämä on nyt vain 5 yleisintä, mitä ollaan tässä niin kuin huomattu, niin saa kysyä myös, että jos sä tunnistat sulla jotain omaa estettä, niin laita tuohon chattiin ja kysymyksiä tosiaan koko matkan ajan. Niin lähdetäänhän vähän katsomaan, mitä siellä on niin kuin havaittu, minkälaisia esteitä me ollaan löydetty. Mutta sitä ennen. Joo, eli jokainen suuri muutos alkaa pienestä oivalluksesta, ja me tosiaan me toivotaan, että tänään sinä saisit juuri sen oikean pienen oivalluksen, joka sitten aloittaa sitä suurempaa muutosta, joka palvelee sua ja sun kasvumatkaa sitten enemmän kuin ehkä nykyinen tilanne. Mutta nyt me ollaan oltu äänessä tässä jo tovi, niin nyt me halutaan tutustua suhun. Siellä on jo tullut kivasti viestiä, että mistä päin Suomea on yrittäjät linjoilla, mutta kerro vielä, siellä on nimethän meillä näkyy tuossa, mutta mistä toimialalta sä oot ja millainen yritys sulla on, ja jos et ole vielä huikannut, että mistä päin Suomea oot linjoilla, niin kerropa vielä sekin. Kiva saada tutustua ja kuulla, että millaisia yrittäjiä meidän kanssa on tänään viettämässä tätä aamua. Ja tässä ehkä, jos sinne uskallatte laittaa näitä, vielä niin kuin kans semmoinen, että me ollaan varmaan, mä luulisin, että me ollaan aika tiiviisti tuossa esimerkiksi 2-3 vuoden aikana oltu noin niin kuin 200 niin kuin yrittäjän matkassa mukana. Ja mitä tarkoittaa tiiviisti, niin on, että aidosti joka viikko kuullaan ja jutellaan ja ratkotaan näitä esteitä. Et siinä on kerääntynyt kyllä aikamoinen tällainen tuntuma, ja eikä pelkästään tuntumakaan, vaan että tätä on myös niin kuin tutkittu. Eli tämä perustuu meidän kokemukseen ja muiden yrittäjien kokemuksiin, tutkittuun tietoon. Ja sitten on esimerkiksi Myry ja yksinyrittäjät tehnyt tällaisen mielettömän barometrin yhdessä Oulun yliopiston kanssa, josta on myös käynyt näitä asioita ilmi. Hei, ihania yrittäjiä siellä on. Siellä oli, oliko Satu Maaret, niin siellä oli uusi liike avattu. Onneksi olkoon hirveästi siitä.
on Vantaalta, kosmetologia ja ihan mielettömiä. Äänimalta. Mä haluaisin kaikkein päästä. Pitää tulla tutustua. Jos tuutte meitä seuraamaan, niin päästään tutustumaan teihin myös enemmän ja teidän yrityksiin, niin kuin, että tullaan seuraamaan takaisin kanssa. Kyllä, ihan ehdottomasti. Ja sitten näiden esteiden pariin ja perään. Mutta siis ensimmäisenä on tällainen este kuin epäonnistumisen pelko. Se on yksi yleisimmistä kasvun esteistä. Eli se meidän niin kuin rohkeuden puute estää pääsemästä tavoitteisiin tai tarttumasta meille, niin kuin meidän mahdollisuuksiin. Ja hauskaahan tässä on semmoinen, että tämä epäonnistumisen pelko ei suinkaan ole yleensä siitä, että sitä pelätään, että apua, mä epäonnistun, vaan itse asiassa pelätään, mitä muut ajattelee, jos mä epäonnistun. Se on, Hansu voi sanoa, niin siitä on tehty myös tutkimusta, että oikeasti se ei edes estä meitä. Että meitä pelottaa se epäonnistuminen, mutta loppujen lopuksi sekin olisi vielä ihan ok, että se on nyt vaan yksi epäonnistuminen, mutta sitten on se hirveä jännitys ja ajatus siitä, että mitä muut ajattelee, jos mä epäonnistun. Ja tämähän juontaa juurensa ihan täältä niin kuin muinaisajoista, että se sosiaalinen hyväksyntä on ollut meidän yksi elinehto, että sut hyväksytään heimoon niin sanotusti. Eli se on sinun mieleen ja sinun aivoihisi meidän kaikkien ohjelmoitu. Eli se on inhimillistä. Me saadaan antaa itsellemme siitä se anteeksi, mutta sen ei tarvitse määrittää sitä meidän tekemistä. Se on just näin. Ja mistä voi tunnistaa, että onko itsellä tällaista epäonnistumisen pelkoa, niin täällä on me kerätty tällaisia muutamia hauskoja nämä on ihan kehitettyjä, ei kenenkään omia, mutta nämä vois olla tällaisista niin kuin sanomisista, mitä me ollaan matkan varrella törmätty ja mitä on ehkä saattanut itsekin ajatella joskus. Kyllä. Eli vitsi, voikohan tätä postausta laittaa? Aika moni joutuu tänä päivänä olemaan sosiaalisessa mediassa, ja siellä on hirveästi paljon semmoista, että niin kuin jännittää ehkä vaikka tehdä jotain postausta, ja etenkin se, että mitä jos joku reagoi, ja tässä on tällainen, viimeksi joku laittoi oksennusemojin, ja siitä tulee se hirveä kynnys, että apua, mä en halua saada sitä oksennusemojia, tai jotain muuta vastaavaa niin kuin inhottavaa kommenttia. Ja sitten oikeastaan tämä toinen esimerkki, tämä on pakko nostaa tähän kanssa, että kun nyt on tosiaan esittelyvideot, on tuolla trendaa somessa, niin että no kaikki tekee niitä, anteeksi, että mäkin voisin tavallaan laittaa, mutta siis eihän mulla ole mitään sanottavaa. Tätä kuullaan paljon, tätä olen myös itse kokenut paljon, mutta faktahan on se, että se autenttinen sinä, niin se kiinnostaa ja se tarjoaa sitä samaistuttavaa pintaa. Et koskaan ei tarvitse miettiä sitä, että sulla ei ole mitään sanottavaa. Aivan varmasti sulla on sanottavaa. Sä oot lähtenyt yrittämään, sulla on joku intohimo siellä, mitä sä haluat tehdä. Sulla on varmasti sanottavaa muun muassa näistä asioista. Mutta onko kenelläkään, mitäs tuntuu? Tunnistatko tällaista epäonnistumisen pelkoa? Tässä Laitetaan polvia tonne. Joo. Siinä on monta esimerkiksi, just tuossa oli yksi kanssa se, että ei vaikka uskalleta kysyä tai lähestyä uutta potentiaalista yhteistyökumppania, asiakasta tai muuta, koska ajatellaan, että mitä jos se sanookin ei. Siis hauska juttuhan on se, että jos ei sitä lähesty, niin se vastaus on joka tapauksessa ei, mutta silti se meitä jännittää välillä lähestyä jotain uutta potentiaalista asiakasta tai yhteistyökumppania. Mites, tuleeko meille sinne polliin vastauksia? Joo, 86% tunnistaa. Joo. Tämä on tosi yleinen. Joo, ei olla yksin näiden ajatusten kanssa. Mutta lähdetään katsoa, mitä sitten voisi tehdä. Miten tästä pikkuhiljaa voisi päästä vaikka pois? No, ihan ensimmäinen, helppo. Ihan myöntää itselle. Tiedätkö, mä tuun välillä epäonnistumaan. Että niin poistaa siitä sen sellaisen, että ihan kauheata, jos tämä tapahtuu, ihan kauheata, jos tämä tapahtuu. Että niin aidosti sanoo itselle, että hei, kun mä yritän, niin tiedätkö, välillä käy niin, että mä epäonnistun. Eli
meillä on esimerkiksi meidän valmennuksessa sellainen, että meillä on yksi oikein kokonainen tällainen ryhmävalmennussessio tähän, että harjoitellaan tätä, että oikein niin kuin mehustellaan, missä kaikessa onkin epäonnistunut. Ja jos niitä epäonnistumisia ei ole tarpeeksi, niin itse asiassa on jättänyt aika paljon tekemättä. Eli ottaakin sillä tavalla, kääntää vähän sitä ajatusmaailmaa ja alkaa niin kuin ajattelemaan, että tiedätkö, ihan sama, mä epäonnistun. Vähän ottaa sen niin kuin mukaan siihen sellaisella positiivisella fiiliksellä. No sitten tätä on varmaan ehkä törmännytkin paljon, jos yhtään tällaiset mindset-asiat tai muut kiinnostaa, niin yksi ei-vastaus on lähempänä kyllä-vastausta. Täällä on monia semmoisia tosi tunnettuja yrittäjiä, menestyneitä yrittäjiä, muun muassa PopV:n perustaja Niko Karsikko, joka sanoi, että ne oli saanut oikeasti 70 ei-vastausta ennen kuin ne oli loppujen lopuksi saanut sen kyllä-vastauksen rahoitukselle ja pääsivät toteuttamaan tämän PopV upean uudenlaisen majoituskonseptin. Se on aika monta eitä vastaanottaa ilman, että tietää varmasti sieltä, että koska se kyllä sieltä tulee. Ja joka kerta pitää siitä epäonnistumisen pelosta päästä uudestaan eteenpäin, mutta se on tosi hyvä esimerkki. Kyllä. Samoin esimerkiksi Coca-Cola olisi voinut ehkä jättää matkansa lyhyen, sillä he myivät 7 pulloa ensimmäisenä vuoden aikana. Se on saattanut vähän masentaa ja ehkä tuntuu vähän siltä, että ei tästä tule mitään, mutta näinpä vaan aika paljonkin tuli. Sitten ehkä vähän toi kanssa, että kuinka paljon me halutaan antaa valtaa niille muille ihmisille. Eli jos meitä aina kiinnostaa se, että mitä ne muut miettii, että jos me epäonnistutaan, niin me annetaan aikamoinen valta niille muille ihmisille päättää siitä meidän yrityksen kasvusta ja meidän yrityksen onnistumisesta. Niin ehkä joku tämmöinen post-it-lappu johonkin niin kuin, että kuinka paljon haluan antaa muille ihmisille valtaa päättää siitä, että onnistunko vai enkö onnistu. Sitten on vielä tällainen pelon kierre. Hansu pääsee pelon kierre. Siitä. Tämä on niin voimakas niin sanotusti työkalu epäonnistumisen pelkoon vastaan, niin sen takia halutaan käydä tämä ihan yksityiskohtaisesti, koska tämän kun hahmottaa, niin tämä tukee jo sitä sellaista mindsetin muutosta, sitä epäonnistumisen pelkoa vastaan. Eli kun meillä kaikilla on pelkoja, ja pelkohan, koska olemme ihmisiä, niin se on tunne, se ei ole päätös. Sä et koskaan voi päättää mistään tunteesta, että nyt ei pelotakaan enää ollenkaan, vaan se on sulla se pelko. Ja nyt jos me otetaan tähän semmoinen hyvin yleinen esimerkki, esimerkiksi esiintymispelko, sitä kuulee paljon. Jos sulla on esiintymispelko ja sua pelottaa, sä oikein tunnet kehossa, kun se tuntuu se pelko, sen tähden sä et ota askelta, eli sä et harjoittele esiintymistä, sä et mene tilanteisiin, jossa sä esiinnyt. Ja kun sä et ota sitä askelta, niin sä et saa siitä kokemusta. Ja kun sulla ei ole kokemusta nyt siitä esiintymisestä, niin sä et koe olevasi hirveän kyvykäs siinä. Ja nyt kun sä et koe olevasi kyvykäs esiintymään, niin sua pelottaa vielä enemmän. Ja pelon kierre on syntynyt. Ja se, että me ehkäistään tämä pelon kierre, niin kuin mä sanoin, niin pelosta sitä ei voi napsasta. Eli pelko kuuluu siihen yhtälöön. Mutta me katkaistaan se tästä kohtaa. Eli pelon kanssa sä saat tunnistaa sen, että vitsi nyt pelottaa. Mutta teen silti. Ja tämä on ainoa kohta, mistä tämän voi katkaista. Eli kun sä otat sen askeleen, eli sä harjoittelet sitä esiintymistä tai sä käyt esiintymässä, kaikki tiedetään se tunne, kun sä teet jotain pelottavaa, nyt on se kokemus alla, niin sä saat sitä kokemusta. Ja kun sulla on sitä kokemusta, niin sä oot taas kyvykkäämpi, koska sä oot oikeasti saanut sen kokemuksen ja harjoitellut. Ja koska sä koet olevasi kyvykkäämpi, niin se ei pelota enää niin paljon. Totta kai ne vaatii toistoja, mutta tämän kierteen katkaisu toimii tuossa kohtaa, niin se on tärkeää huomioida, että pelko kuuluu siihen yhtälöön mukaan. Mutta tästä päästään sitten seuraavaan esteeseen, eli toinen erittäin tällainen yleinen este kasvulle ja menestykselle on tukiverkoston puute. Eli silloin kun sä operoit ympäristössä, joka ei vahvista sitä sun yrittäjyyttä eikä uskoa sun omiin mahdollisuuksiin, koska me kaikki tarvitaan vertaistukea. Me tarvitaan se, että meitä kuullaan, meitä nähdään ja
mä en tiedä, ootteko samaa mieltä, mutta aika useassa tilanteessa, kun sulla on joku haaste tai oli se hyvä tai huono juttu sun yrittäjyydessä, kun joku sanoo, että mä tiedän, mitä sä käyt läpi, niin se on aika kiva tunne. Siitä poistuu aika paljon sitä yksinäistä tunnetta siitä. Ja tämä on tutkittu, että tähän tarvitaan 8 minuuttia toisen ihmisen aikaa. Sä et välttämättä tarvii ratkaisua siihen, mutta sä tarvit 8 minuuttia, että joku kuulee sua, että se auttaa sua eteenpäin. No mistä sitä voi tunnistaa, että on tukiverkoston puutetta? No, tässä on tämmöinen klassikko esimerkki yrittäjästä monen hatun kanssa, että mun pitää myydä, mun pitää markkinoida, mun pitää hoitaa kirjanpito, mun pitää ideoida asiakkaalle tässä uutta kampausta, hiustyyliä ja vielä toteuttaa se. No nyt tuli vielä uusi kassajärjestelmä, sekin pitää ottaa haltuun, ketään keneltä kysyä mitään neuvoa. Onko tutun kuulosta? No sit kans vähän tällainen ehkä marttyyriasenne, mikä saattaa välillä jossain kiireisen päivän aikana hiipiä mieleen, että kukaan ei kyllä todellakaan ymmärrä, mitä kaikkea sitä yrittäjänä oikein pitää tehdä. Että on se tunne siitä, että mua ei ymmärretä ja mua ei nähdä ja täällä mä vaan yksin puuran näiden asioiden kanssa. Ja pakko nostaa vielä tuossa tuo 3, että ehkä musta ei vaan menestymään, kun Kimmokin kysyi viikonloppuna, että kauan sä meinaat vielä sinnitellä siellä. Niin tässä on tällaisia, että ehkä sulla välttämättä niitä tukiverkostoja, tai voisi olla enemmänkin niin sanotusti. Kuinka moni tunnistaa tästä, että saattaa olla omalla kohdalla yksi este? Ja sieltä polliin vaan vastaamaan, että onko semmoinen, mikä estää sinua vai on ystäväpiirissä paljon muita yrittäjiä tai lähellä paljon tukea. Sillä on itse asiassa ihan älyttömän suuri merkitys, että on niitä tukijoita siinä ympärillä ja joku edes yksi sinun lisäksesi, kuka uskot omaan tekemiseensä. Joo, täältä näitä tulee, niin noin 75% tunnistaa, että tämä on. Joo. Onneksi on myös niitä, kellä myös todellakin. Tosi kiva kuulla. No mutta sitten jos me katsotaan näitä ratkaisuja, miten me voidaan lisätä tukiverkostoja ympärille, niin muun muassa tällaiset yrittäjätapahtumat. Meillä on esimerkiksi ollut 3 tapahtumaa yrittäjän kaverihakua nyt tämän syksyn aikana. Ja me aina tehdään siitä kevyesti fasilitoitua, että meidän kanssa ei koskaan tarvitse pelätä, että sinne tullaan hiljaisesti pönöttämään ja täytyy miettiä hirveästi, mitä kaikkea kertoo. Meillä on aina kysymyskortit siellä ja tehdään siitä tosi mukava tila luoda lisää yhteyksiä. Sitten on tietysti valmennusryhmät, sparraus toisen yrittäjän kanssa. Muun muassa meidän valmennuksessa, niin me nähdään vieläkin, siis vuosien jälkeen vielä, kun ihmiset on luonut niitä yhteyksiä siellä ja käyvät sparraamassa toisiaan. Ja sehän on parasta, kun yrittäjän kanssa saatte tukea toinen toistaan kasvua, niin se on todella tärkeää vertaistukea. Joo, ja mä aina välillä sanon, kun tosi moni on sitten silleen, että vitsi, kiitos ihan super paljon vaikka tästä, että oli tosi niin kuin auttava ja muuta. Mä oon silleen, että kiitos itsellesi, että olet tämän itsellesi järjestänyt. Että muistakaa järjestää sitä tukea ja apua itselle, mitä tarvitte. Että jos ei sitä luontaisesti ole, niin tiedätkö, hommaa, investoi. Niin kuin, siinä on myös oikeasti yksi hyvä tapa niin kuin välillä tehdä tällaisia, niin että saa sinne sitä jeesiä. No verkoston kasvattaminen systemaattisesti somessa, me kaikki ollaan siellä somessa, niin rohkeasti laittamaan viestiä, kysymään, että hei, lähdetkö munkaan kahville, mun olisi kysyttävää tästä ja tästä asiasta. Ja älä tee kaikkea itse. Mitä sä voisit ulkoistaa, keneltä sä voisit pyytää apua? Onko joku, joka on tehnyt jotain asioita, joita sä haluaisit tehdä, tai onko jotain, että voidaan vaihtaa win-win-kauppaa, eli niin, että välttämättä rahakaan ei vaihda omistajaa, että jos sä voit tarjoa jonkun, esimerkiksi siellä on tosi paljon kauneudenhoitoalan palveluita, niin voiko joku hoitaa sitten vaikka sun somen, että vaihdatte palvelut päittäin tyyppisesti. Älä tee yksin, älä jää yksin. Ja aloita itsestäsi, toimi tukena muille, osoita sitä tukea siellä somessa. Saat siellä asiakkaita varten myös, mutta saat myös ittees varten. Saat siellä löytämässä niitä verkostoja ja laita sinne kivaa tukea myös, niin se kyllä varmasti sataa takaspäin. Ja sitten karsit epäilijät. Sen takia Kimmo esimerkiksi sanotti, niin karsi se Kimmo siitä elämästä. Se on hyvä vinkki. Sanot Kimmolle, että meinaan sinnitellä ja kasvaa. Kyllä.
kolmas todella yleinen onnistumista kaventava vaikutus on täydellisyyteen tähtäämisellä. Kutsutaan myös perfektionismiksi. Eli haetaan aina sitä sellaista täydellistä asiaa ennen kuin uskaltaa asioissa mennä eteenpäin. Odotetaan sitä oikeaa hetkeä, odotetaan, että ollaan taas kouluttauduttu yksi lisäkoulutus, ollaan saatu taas yksi. En voi myydä tätä palvelua ennen kuin mulla on varmasti siellä nettisivuilla oikeat sanat tai mikä ikinä se onkaan. Tässä ehkä siihen, mitä voi tunnistaa, tuossa nyt jo vähän luettelinkin, mutta jos tänne somemaailmaan mennään, niin en mä voi tätä vielä julkaista. Tarvii vielä pikkasen hioa tai hakea oikeaa sanamuotoa tai jättää sen sinne draftiksi. Onko kellään käynyt ikinä näitä asioita? Nyt voi taas vastata tähän polliin. Tai että mä haluan... Yksi kanssa hauskaa, että mä haluan tehdä tämän kunnolla. Että niin kuin itselleen niin kuin kertoo koko ajan, että tämä pitää tehdä kunnolla. Että ikään kuin se toinen versio tai se vähän vähempi versio ei olisi kunnolla tekemistä. Ja sitten ehkä myös toi, että et sanoo itselleen, että en mä tätä niin kuin hätäisesti voi tehdä, että se ei näytä ammattilaiselta. Eli tavallaan koko aika todistelee itselleen niin kuin sitä, että vielä ei riitä. Laitetaan tästä kanssa pollia, että tunnistaako kuinka moni tästä. Tämä ei välttämättä ole ihan niin kuin jokaiselle, mutta myös yksi tämmöinen ihan selkeistä tunnistetuista. Mä voin sanoa, että täällä on yksi recovering perfectionist ja tunnistan ihan todella näitä ajatuksia, että on todella täytynyt työstää sitä, koska hirveästi jää tekemättä ihan vaan sen kautta, että odottaa sitä, että kaikki on täydellistä, koska sellaista ei ole. Irina siellä laittokin, että pelottaa, että suomen kieli ei riitä, mutta jos on taitoa, ootko se suomen kielen opettaja, että siinä kohtaa sitten voi olla vähän haastavaa tietenkin tehdä, mutta jos ei se ole niin kuin suomen kielen erityisosaamista, niin kyllä mä luulen, että sieltä varmaan rohkenee ja kannattaa ottaa haaste vastaan ja lähteä tekemään, vaikka se ei ihan täydellistä olisikaan, niin ei anna estää itsensä. Tähän muutamia. 1/30. Eli mä lanseerannut meidän yrittäjille, kenellä tätä on, niin tällaisen, että hei, että tämä onkin yksi yritys muiden, että mä lähden yrittää. Tämä ei tarvitsekaan olla vielä läpi. Eli ensimmäiseksi, kun esimerkiksi harjoittelee, niin ei voi osata. Ei tule tehty ikinä mitään, jos se pitäisi mennä kerralla maaliin oikein. Me esimerkiksi aloitettiin toi meidän podcasti, ei oltu pidetty aikaisempaa podcastia. Varmaan olisi jäänyt tekemättä, jos olisi ajatellut, että se olisi pitänyt olla niin kuin täydellinen. Niin tämä 1/30 on se, että sulla on 30 yritystä. Et anna itsellesi lupa, että sulla on 30 yritystä onnistua, että se ei tarvitse mennä sillä yhdellä ensimmäisellä kerralla. Jos nyt ottaisiin vaikka someen, niin tiedätkö, tarkastele, kun olet tehnyt sen 30 postausta, että miten sä voisit kehittää. Ja se meneekin suoraan tuohon pivotointi, onko teille tuttu käsite, mutta se on semmoinen jatkokehittäminen tai kehittäminen, eli kun sä tulet ensin ulos yhdellä, niin se antaa sulle mahdollisuuden kehittää. Eli sä et koskaan pysty kehittämään sitä sun tuotetta siihen suuntaan, mihin se oikeasti voisi olla menossa, jollet sä tuo sitä ensimmäistä versiota sinne ulos. Eli nyt vaan rohkeasti, vaikka suomen kieli ei olisi täydellinen, niin laita se, pyydä apua, kysy ihmisiltä, että miten mä voin tätä parantaa, voiko joku oikolukea sen, ja tuolta on Elina Paanasen aivan ihana Good enough is new perfect, nimenomaan. Tosi ihanasti sanottu. Sitten konkreettinen vinkki, mä en tiedä kuinka moni teistä on tehnyt Pomodoro, anna itsellesi 25 min saa aikaa. Sitten pitää onnistua sillä. Jos se on vaikka somepostaus tai nettisivujen kehittämistä, laita 25 min saa ajastimesta ja tiedätkö, it's good enough. No tää on kans hauska, juhlista virhettä. Eli silloin kun huomaat, että ai vitsi, tuolla olikin tollaiset tekstit, mitkä lähti nyt tonne julki, niin oot vaan silleen, että nyt on onnistuttu, nyt on yritetty, nyt on päästetty täydellisyydestä irti. Kyllä. No mutta sitten seuraavaan esteeseen, niin yksi yleinen este kasvulle on ajatus siitä, että mä en osaa myydä ja myynti tuntuu tuputtamiselta.
Ja siis mä nyt nostan tässä käden, missä se on täällä, käden pystyyn, että tämä on todella ollut sellainen asia, mitä mä oon työstänyt kovasti. Ja tämä, että me ei myydä, että me ajatellaan, että kun moni on lähtenyt yrittäjäksi nimenomaan sen oman intohimon perässä. Te olette hyviä, me ollaan hyviä siinä, mitä me rakastetaan tehdä, kauneudenhoitoa, hiustenlaittoa, mitä ikinä se onkaan. Mutta se myynti ikään kuin on semmoinen pakollinen paha, joka vähän mieluiten vähän niin kuin sivuutetaan se siitä. Niin tällainen myyntipelko ja hinnoittelun epävarmuus, niin tämä on ehdottomasti seisoo X:nä siinä yrityksen kasvun tiellä. Ja mistä tätä sitten tunnistaa? Tällaisia ajatuksia, kun mä en halua olla tyrkyttävä tai tyrkky tai tuputtava, ja mä en ota tätä puheeksi vielä. No otatko koskaan? Ja sitten sama tämä, että tuntuu niinku tosi vaikealta pyytää enemmän rahaa tästä mun omasta työstä, kun sehän on siltä toiselta sitten pois. Tai mitä jos mä nostan hintaa, niin mulle ei tule enää asiakkaita. Kuinka moni tunnistaa tämän tyyppisistä ajatuksista, että onko esteenä? Täällä oli hauska kans yksi toi ajatus tuossa, mikä ollaan myös kuultu, että no voiko me mitenkään nostaa hintoja sillä tavalla, että kukaan ei näe? Niin, onko tuttua? Onko käynyt mielessä koskaan? Katsotaan sieltä mitä. 90. Nonni, kyllä, joo. Ja tosiaan niin yksin ei olla näiden ajatusten kanssa, mutta se, että meillä on sitä myyntiä mukana siinä yrittämisessä, niin se on tosi tärkeää, koska muuten meillä on todella kallis harrastus. No, myyntejä muuttamaan sit sitä omaa myyntimindsettiä. Vinkkejä muuttamaan sitä omaa myyntimindsettiä. Aattele, että sä autat sitä asiakasta. Se on siis älyttömän hyvää asiakaspalvelua. Hänellä on siellä joku tarve ja sinä tuot siihen ratkaisun. Et jos me käännetään se ajatus niin päin, että sä tunnistat tilanteessa, kun myyntihän on keskustelua. Kun sä oot keskustelussa asiakkaan kanssa, sä tunnistat sieltä, että hänellä on siellä joku tarve. Sä tiedät, että sulla on ratkaisu, mutta sä et anna sitä hänelle. Niin sehän tuntuu ihan hölmöltä. Että se, että sä tarjot siihen sen ratkaisun, niin sä et päätä hänen puolestaan sitä, että hän ei tartu siihen. Hän saa itse päättää sen. Ja se, jos hän sanoo, että hän ei tartu siihen, niin se ei ole henkilökohtaista sua kohtaan tai sun palvelua kohtaan. Mutta sä oot ainakin kertonut, että sulla on siihen se ratkaisu. Ja se tuntuu tuputtamiselta vaan silloin, kun se on väärä asiakas. Eli tavallaan, että se ei ole sun unelma-asiakas. Sitä ei kannata pelätä. Ne, ketkä ostaa sen, niin ne kyllä haluaa sulta sen myynnin. Ja ne arvostaa sitä. Mua esimerkiksi naurattaa, kun itse on niin kuin, välillä myynyt valmennusta. Ja sitten kun oikeasti on ollut sellaisia asiakkaita, kelle on niin kuin halunnut, niin sieltä tulee oikein, kiitos kun sä lähestyit mua. Että ihan oikeasti se tuntuu ihmisistä hyvältä, kun sä ratkaiset niiden ongelman. Mutta hei, sitten tässä on muutama muu vinkki. Meillä on esimerkiksi tuolla Emilia Ilomäki, joka on ihan loistava. Hän on tituleerattu myyntikuningattareksi. Kannattaa tutustua häneen. Hän on ihan huikea, mutta hän on myös tuossa The New Era podcastissa. Ja sieltä saa ihan todella monta hyvää vinkkiä siihen, miten sitä kynnystä tämän myynnin kanssa saa madallettua. Niin lämmin suositus sille. Ja oliko numero 12 ehkä se jakso, jos oikein muistan, niin sieltä aika alkupäästä. Ja ehkä semmoinen kanssa, että sä pystyt tekemään sitä myyntiä, että älä ota mitään viittaa, tai että sun pitäisi olla joku niinku ihmeellinen niinku, muu ihminen tai joku ammattimyyjä, vaan tee ihan omana itsenäsi. Oo just se, kuka sä oot, ja tee sitä just sillä tavalla, mikä tuntuu susta hyvältä. Tämä on ehkä yksi suurimmista helpotuksen aiheista, mitä itse ollaan kohdattu, niin kuin vaikka se, että mä voin tehdä tätä tällaikin. Että meillä on joku niin kuin semmoinen ajatus siitä, että siinä olisi joku kaava, mikä se on niin kuin pakko suorittaa läpi, että se on myyntiä. Ihan niin kuin tuotetta tarjoamalla tai palvelua tarjoamalla tai ideaa tarjoamalla sinuna itsenäsi, minkä näet asiakkaalle parhaaksi, niin se on myyntiä. Kyllä. Ja sitten tämä 1 askel päivässä on ihan mielettömän hyvä alku. Mitä sä voit tänään myydä ja kenelle? Sielläkin palvelualalta, kauneudenhoitoalalta, siellä on mielettömiä asiakaspalvelijoita, rautaisia ammattitaitoisia asiakaspalveluita. Sä pystyt aistimaan sieltä sitä tarvetta. Mitä sä pystyt tänään myydä ja tosiaan ja kenelle? Jos sä otat 1 askeleen päivässä ja mietit ihan vaikka viikkoa, sä oot ottanut 5, jos teet 5 päivästä viikkoa, niin 5 askelta 1
viikon aikana. Se on tosi paljon enemmän kuin että sä et ollenkaan ottaisi niitä askeleita. Ja tosiaan niin pienistä askeleista koostuu ne isommat muutokset ja me tarvitaan yrittäjät sitä myyntiä sinne. Niin mikä on se pieni asia, jonka sä voit tehdä tänään? Ja sitten ihan vaan se, että jos ei sieltä nyt ole vielä sitä tukiverkostoa, niin kuin aika monelta sieltä vielä puuttu, niin kannusta ittees. Älä kerro sitä tarinaa, että mä en osaa, vaan kerro tarinaa, että hitsi, mä oon ihan tosi hyvä tässä, ihan hito hyvä. Ja mä kävin eilen jääkiekkojoukkuetta kanssa mentaalivalmentamassa, niin tämä sama neuvo päti sinne, että ennen kuin ne menee peliin, niin oikeasti kertoo itselleen. Muistuttaa niistä hetkistä, kun oikeasti onnistunut, kun on saanut tehtyä hyvän kaupan, kun asiakas on ollut tosi tyytyväinen ja on ostanut vaikka isolla, niin oikeasti muistuttaa sen mieleensä ja lähtee siitä kohdasta ottaa tuon yhden askeleen päivässä. Ja sitten vielä onnistumisen este numero 5. No, tämä onkin vähän tricky, mutta tiedättekö te paljon meillä on niitä hyviä tekosyitä itsellemme. Ai että kun me keksitään niin kuin aivan mielettömän ihania ja hyviä syitä, miksi jotain ei pitäisi tehdä. Ja ne vie kaiken lisäksi vielä aika kivasti sitä energiaa ja estää vahvasti meitä kehittymästä. Tässä ehkä muutamia, mistä voi tunnistaa. Ai vitsi, tämä pitäisi tehdä, mutta tänään ei kyllä ehdi. On kyllä niin on tiukka päivä, että tämä menee nyt kyllä. Mä siirrän tämän ensi viikkoon. Tämä menee ensi viikkoon. Ja se ensi viikko voi olla vuoden päästä vieläkin se ensi viikko. Mä en voi ihan vielä aloittaa, että mä opiskelen ensin ton yhden, käyn sen yhden koulutuksen ja tuun katsoa yhden webinaarin, että sit mä aloitan. Ja se on sitten 3 webinaaria myöhemmin niin vieläkin tämä sama asia. Kuinka moni tunnistaa? Tämä on kietoutunut välillä aika inhottavaksi sellaiseksi, vaikka just, että mulla ei ole aikaa, ei ole rahaa, ei ole varmuutta. Ja niitä on tosi inhottava myöntää itselleen välillä, mutta kuinka moni tunnistaa ehkä, että siellä on jotain tekosyitä, jotka estää sitten onnistumasta tai kasvamasta. Ihanaa, sieltä tulee ainakin jotain reaktioita, niin Joo. se varmaan tarkoittaa sitä, että siellä tunnistetaan. Meillä kaikillahan on tekosyitä. Se on vaan hyvä itselle tehdä selväksi ja tunnistaa. Joo, nyt saatettiin saada voittaja, 95%. Oi! 95%! Voittaja No näistä niin. polleista. Siis ai että mä rakastan tätä. Ja näitä on niinku hirveän vaikea myös taklata, mutta huumori on yksi, mikä toimii näissä hyvin. Et oikeasti itselleen rehellisenä, vähän vaikka naureskelle. Ai taas vedin tähän lankaan itteni kanssa, että ei ole aikaa, kato, ei ollut. Ihan siis auttaa niinku antaa perspektiiviä ja saa vähän nauraakin tälle ja itselleen. Että näin mä oon taas siirtänyt tätä asiaa. Itse asiassa tässä ei ole tässä listassa, mutta meillä on esimerkiksi tämä Get Shit Done niin kuin tyyppinen päivä, niin tämänhän voi jonkun yrittäjäkaverin kanssa vaikka ottaa, että saa sitä tilivelvollisuutta lisättyä siihen, että hei, hoidetaan nämä asiat, mitkä täällä on niin kuin tekosyillä kivasti siirtynyt. Ehkä näissä kanssa semmoinen hereilläolo itselle, että kysy, että onko tämä ihan oikeasti näin vai onko mä päästämässä itteeni vaan liian helpolla tässä kohtaa. Sitten tällainen niin kuin kun tunnistaa, ei mulla ole aikaa, niin kun tämä on sinä vastaan sinä, niin tämä on myös tämä, että ei ole aikaa vs. No, mulla on kaikki aika maailmassa. Et sehän on vaan, että mihin me päätetään priorisoida, ja tärkeille asioille on oikeasti aina aikaa. Viimeinen, mutta ei vähäisin, tee itsellesi lista tekosyistä, jota sä kerrot itsellesi, ja liimaa se näkyvällä paikalla. Sitten voit vähän naureskella niille ja alkaa pikkuhiljaa tunnistaa, että ai että tämä toistuu kyllä säännöllisen ihanasti, että pitäisiköhän mun muuttaa toimintaani tässä asiassa. Ja ihan mieletön työkalu on toi oikeasti, että sä itsellesi tunnistat ja vaikka postit lapuilla liimaat näkyvälle paikalle, koska se auttaa siihen, kun sulle tulee niitä tekosyitä jatkossa, että sä oot enemmän hereillä siinä kohtaa ja saatat pystyä sitten sanomaan itsellesi, että hetkonen, ei se tarkkaan olla näin, tää onkin vaan tekosyy. Nyt me ollaan kaikki 5 yleisintä tekosyytä käyty läpi. Oliko siellä jotain sellaista, mikä on silleen, että tämä estää mua kasvusta? Nyt saa laittaa tuohon kysymyksiä, tai jos haluaa vielä tarkentavia ohjeita, tai
joku semmoinen, että hei, mulla on tämmöinen niin kuin este, minkä mä tunnistan, että olisiko tähän jotain vinkkiä. Oliko täällä tullut aikaisempaa jotain kysymyksiä? Mä voin kans katsoa. Katsotaan. Mut toi on kans aivan ihana toi kommentti, että mulla on ollut just koko viime keväällä niin ajattelun hinnan nostaminen. Lopulta uskalsin ja asiakkaat pysyi ja tuli jopa lisää. Hei, mahtava siis Ahmed, oikeesti. onneksi olkoon. Super juttu. Se on myös niinku, tavallaan semmoisen itse, miten mä sanoisin, välillä niinku semmoisen, että mä oon tämän arvoinen, niin asiakkaatkin alkaa uskoa sen, koska jos sä et ajattele, että vitsi, en mä voi tällaista pyytää, niin silloin ehkä asiakaskin saattaa mieltää sut sellaiseksi, että et sä ole vielä niin taitava tai et sä osaa, niin että se on hämmentävää. Katsotaan vielä, jos me saadaan kysymystä. Tuossa oli kans ihan kiva toi. Annatko sä lukea se? Ei sano vaan. Okei. Kuinka paljon rohkeutta uskallat jättää tänään käyttämättä? On laittanut Linda, on mun voimalause moneen epävarmuuden hetkeen. Ihan mielettömän hyvä. Toi toimii kans kyllä tosi hyvin. Katsotaanko sitten eteenpäin. Saa laittaa vielä kysymystä, jos siellä hautuu. Meillä on tässä hyvin aikaa. Katsotaan, tuliko sinne justiinsa. Mahtava kokonaisuus. Super. Hintojen suhteen tehty siellä miljakanssi korotusta ja asiakkaat pysyvät nousua. Kyllä, ihan mieletöntä. Nousua kaiken aikaa. Siis onneksi olkoon siitä kanssa. Juuri näin, esimerkillisesti. No hei, koska osallistuit webinaariin tai katsot tätä tallennetta, niin kuin me tuossa alussa kerrottiinkin ja tässä koko ajan ollaan käyty, niin yrittäjän kasvun asialla ollaan niiminä ja seisotaan vahvasti näiden teemojen takana ja tehdään lisää kasvun eteen, niin me halutaan tarjoa nyt sulle 4 viikkoa maksuttoman pääsyn tuonne meidän Yhdessä kohti kasvua -alustalle. Kerrotaan siitä kohta tarkemmin lisää, mutta alkaa siis 1. tammikuuta, eli vuoden alussa starttaillaan yhdessä ja käytännössä tämä on tukea nyt nimenomaan sille sun kasvumatkalle. Eli siellä on päivittäiset kasvun askeleet, foorumit, jossa pystyy verkostoitumaan upeiden yrittäjien kanssa, eli vertaistukea on siellä tarjolla ja tällä 4 viikolla niin on mahdollisuus muuttaa sun koko yrittäjyys. Ja tosiaan niin sä saat ainakin aloittaa se muutos siitä. Joo. Sä saat tosiaan meiltä henkilökohtaisen kutsun sun sähköposti, eli mitään ei tarvitse aktivoitua missään, vaan me tullaan kutsumaan sinut henkilökohtaisesti mukaan. Joo, ja tässä on siis tosiaan tämmöinen niinku idea, että siinä on niinku se pieni askel kerralla niinku mennään, että tämä ei vaadi sulta paljon ja se on ehkä semmoinen 7-10 minuuttia päivässä, joka pitää ottaa, mutta se on suoraan siihen sun yrityskasvun tueksi. Vaikka se ei siltä aina välttämättä tunnu, että aina me keksitään niitä tekosyitä, että no en mä jaksa tänään sitä tehdä, mutta aidosti oikeasti ne askeleet on semmoisia, mitä ollaan mietitty ja ne pidemmällä aikatähtäimellä varmasti toimii siellä kasvun tukena. Ja tosiaan niin tämä 4 viikkoa ei sido sua mihinkään. Me halutaan tarjoa sulle vuoden alkuun se, että sä saat sen tilan, jossa sä saat kasvaa. Ja tämä on ikään kuin tämmöinen yrittäjän oma Duolingo. Eli Duolingohan on tämä sovellus, jossa harjoitellaan kieliä ja on aina tehtävä päivässä. No nyt ei harjoitella kieliä, vaan nyt tosiaan niin, mennään sitä omaa kasvumatkaa, eli kasvua tukevia päivittäisiä askeleita. Ja sitten meillä on, tarjotaan myös palkinto yrittäjille, ketkä on ottanut vähintään sen 12 askelta sen 4 viikon aikana. Niin tämän tyyppinen kasvualusta ja foorumi verkostoitumaan upeiden yrittäjien kanssa sitten. Hei, iso kiitos myös meidän puolesta. Ja ihana, kun olette ollut mukana, olette sitten ollut tänään livenä tai sitten tallenteen kanssa, niin tämä on ollut myös meille hirveän mukava aamu ja on ollut ihana kuulla teidän ajatuksia ja esteitä ja kaikkea muuta. Ja mä voin sanoa, että sinne someen, jos tuutte seuraamaan, niin voi esimerkiksi laittaa tällaisen henkilökohtaisen ääniviestin meille, johon me luvataan vastata, jos sä tarvit jotain sun kyseisen esteen tueksi, niin tulee
ääniviestillä vastaus ja ajatuksia, miten voisi tätä lähteä taklaamaan. Tulkaa sinne Instaan, eli Neem Society on tosiaan meidän Instagram, niin me tullaan kanssa seurailemaan, että ketä upeita yrittäjiä täällä on tänään meidän kanssa aamua viettänyt. Pidemmittä puheitta. Iso kiitos meidän puolesta ja aivan ihanaa keskiviikon jatkoa ja mukavaa viikkoa kaikille ja esteitä taklaten tässä yhdessä.